No niin, shalom teille kaikille tutuille ja tuntemattomille ja niille, jotka olette katsoneet näitä oravan pähkinäpurtavaksi ennen ja joka olette nyt ensimmäistä kertaa täällä videoblokkauksen äärellä, vai mikä tämä nyt voisi ollakaan, blogi vai vlogi, mutta oli mikä oli. Niin, jotka olette katsoneet ennen näitä, nyt varmaan katsotte tänne ympärille, että joho, nyt se orava ei olekaan missään hautausmaalla eikä vuoren huipulla. Eikä missään järvenrannalla pyörälenkin päällä, vaan mä oon täällä ihan omassa keittiössä. Ja sillekin on syy, miksi mä oon täällä keittiössä. Mä näytän teille, miksi mä nyt oon täällä ja mitä varten. Mä nostan vähän tätä kauemmaksi. Aa, niin kuin näette, siellä on 7 lasia. Tuommoinen yksi lasi on vähän isompi. Ja kun tämä on niin vaikea koistaa. Ja niissä kaikissa palaa kynttilä sisällä. Niin. Nyt peli vähän mielenkiintoiseksi, että mistähän se orava nyt sitten tänään puhuu. No, ensimmäiseksi mä niin kuin haluan oikeasti sanoa sen, että nämä on, niin kuin mä oon sanonut, tämä tuli silloin siellä tien päällä siinä ensimmäisessä blokkauksessa, että tämä on tämä oravan pähkinä purtavaksi. Eli nämä on niin kuin mulle itselleni ollut aina nämä raamatun paikat, semmoisia mietiskelyn paikkoja. Ja tämä raamatun paikka on Johanneksen ilmestyskirjasta. Ja tämä on yksi semmoinen vaikea paikka ollut ainakin mulle. Voi olla, että tämä on jollekin niin kuin ihan selvää ollut heti eka kerran, kun on niin kuin lukenut, että joo, tämä tarkoittaa tätä. Mutta se ei todellakaan ollut niin kuin mulle. Ja mä nyt sen niin kuin jaan sitten niille, joille ehkä se kanssa ei ole ollut niin selvä. Mä en sano sitä, että mä nyt tietäisin, olisi oikeassa. Mutta jotenkin mä vaan haluan jakaa näitä pähkinä purtavaksi. Eli nämä on niin kuin Jumalan sana purtavaksi. Et meidän pitäisi syödä tätä Jumalan sanaa ja että kun ne herättää meille kysymyksiä, niin se on hyvä, kun Jumalan sana herättää meille kysymyksiä. Eli se tarkoittaa sitä, että kysymyksiin saa yleensä joskus vastauksen. Se on vähän niin kuin pienet lapsetkin, että kun on siinä kyselyiässä, niin ne oppii koko ajan uutta. Ja mä oon niin kuin sitä mieltä, että meidän Jumalan lapset, niin meidänkin pitäisi olla semmoisessa kyselyiässä ja kiinnostuneita tästä Jumalan sanasta. Niin kuin nyt näette, mulla on tässä tämä mun raamattu. Täällä on vähän niin kuin muistilappuja kiitelleen tällä kertaa, koska tämä on semmoinen iso juttu ainakin mulle ollut. Nyt mä menen tähän Johanneksen ilmestykseen, että päästään niin kuin vauhtia tästä blokkauksesta ei tulisi kauhean pitkä, kun mä oon yrittänyt pitää nämä tosi lyhkäisenä, joka on mulle niin kuin ihan ihme juttu, että näitä on ihan 5 minuutinkin juttuja. Että näissä tulisi niin kuin tarpeeksi lyhkäisiä. Harmillista on se, että näin voi olla semmoisia kokonaisvaltaisia, koska näistä on tulisi jäätävän pitkiä ja näistä on saisi ihania raamattotuntia ja opetuksia niin kuin aikaa, mutta mä menen aina niin kuin vähän tälleen niin kuin pintapuolisesti. Niin, ja hei! Teille kaikille, jotka olette jakanut näitä, miljoonat kiitokset. Ja oikein lentosuukko sinne, olette ihania, kun olette jakanut näitä ja ihmiset on saanut näitä kuunnella. Ja näistä on tullut mulle henkilökohtaisesti tosi hyvää palautetta, että ihmiset on näistä niinku tykännyt. Se on hienoa kuulla, se niinku rohkaisee niinku muakin jatkaa näitä. No niin, nyt asiaa etten ala jaarittelemaan. Johanneksen ilmestys, ensimmäinen luku, täällä sanotaan 4. jakeessa tällä tavalla. Johannes 7 Aasian seurakunnalle. Armo teille ja rauha häneltä, joka on ja joka oli ja joka tuleva ja niiltä 7 hengeltä. Eli 7 hengeltä, jotka ovat hänen valtaistuimensa edessä. No joo, tämä on se juttu. 7 hengeltä. Että haloo, että miten niin kuin voi olla 7 henkeä? Että eihän olemassa kuin, niin kuin yksi Jumalan pyhä henki. Ja no esimerkiksi niin kuin monissa muissa uskonnoissa niin kristittyjä pidetään, niin kuin, että me ollaan monijumalainen uskonto, mutta mehän tiedetään, että se ei ole niin. Vaan Jumala ilmentää itsensä kaikkien näiden 3 kautta. Hän on Jumala taivaassa, hän tuli Jumalaksi maan päälle Jeesuksessa Kristuksessa ja hän on nyt pyhän henkensä kautta niissä omissa, jotka ovat antaneet elämänsä hänelle, tunnustaneet syntinsä ja ovat saaneet sen pyhän hengen sinetin sydämeensä, joka todistaa ihmisen oma hengen kanssa, että mä olen Jumalan lapsi. Ja mä perustelen, ja tää löytyy niinku raamatusta, että joku yksi Jumala, koska niinku, Jeesus itsekin sanoi silloin, kun hän oli ihmisenä maan päällä, kun hänen yksi opetuslapsi kysyi häneltä, että näytä meille Jumala, näytä meille isä. Jeesus katsoi tämän opetuslapsen päällä ja sanoi hänelle, että mitä sä kysyt multa tuollaista, että näin kauan mä oon ollut teidän kanssa ja eikö sä vieläkään tunne minua? Eli Jumala ilmeni Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja sitten kun Jeesus ennen ristinkuolemaansa, ennen kuin hänet otettiin pois täältä maan päältä, niin hän sanoi opetuslapsilleen näin, että,
että teillä on hyväksi, että minä menen pois, että kun mä menen pois, niin minä lähetän teille pyhän toisen, eli hän korosti sanaa toisen, pyhän hengen, joka opettaa teitä kaikessa, johtaa teitä totuuteen ja on teidän kanssanne aina oleva. Kristuksen oma henki, minä olen teidän kanssanne nyt aina maailman loppuun saakka. Eli oli äärimmäisen tärkeää, että se, että Jeesus kulki niin kuin Jumalan, siinä pyhän hengen Jumalana, Jumalan pyhä henki oli hänessä ja siinä voimassa täällä maan päällä, mutta hän oli sidottu siihen lihaan, ruumiiseen. Eli oli hyvä, että hän meni pois, voitti saatanan vallat ja kuolemat Golgatan ristillä, lähettää pyhän hengen niille, jotka uskovat häneen. Ja tämä on se juttu, että miksi niin kuin mä puhun tästä nyt tästä asiasta, on se, että mä oon jotenkin niin kuin miettinyt tätä Suomenkin kristillistä tilaa, että Jumalalle kiitos, että on semmoisia Jumalan miehiä ja naisia, jotka on täynnä pyhää henkeä ja menevät tuolla ja julistavat Kristusta ja heillä on hyvä hedelmä heidän työssään. Heidän työnsä kautta tulee paljon ihmisiä uskoa, kasvaa uskossa ja tavallaan niin kuin lähtee viemään sitä jumalallista viestikapulaa niin kuin eteenpäin. Ja tähän kaikkeen me tarvitaan sitä Jumalan pyhän hengen voimaa. Ja siksi, miksi mä niinku puhun tästä, on sen takia, että Raamattu niinku kehottaa, varsinkin apostolin teoissa, mikä pitäisi olla, niin kuin jossain blogissa sanon, että siinä pitäisi olla näitä että pyhän hengen tekoja. Että pyhän henkihän teki näiden apostoleiden kautta niitä asioita, ja niin Jumalan henki heitä johatti. Niin he tarvitsivat sitä pyhän hengen voimaa, ja apostoli Paavali ennen kaikkea korosti sitä, että meidän tulee täyttyä pyhällä hengellä joka päivä. Eli se on semmoisessa kestopreisessä muodossa, että ei se, että me vaan kerran ollaan, vaan me tarvitaan sitä Kristuksen henkeä, sitä pyhän hengen voimaa ja täyteyttä joka päivä, että me pystyttäisiin niin kuin Jumalan armossa ja voimassa tekemään se työ, minkä Kristus opetuslapsille, eli myös meille, jotka olemme hänen seuraajiaan, hän antoi, menkää kaikkeen maailmaan. Tai mä sanon, että menkää joka puolelle sukukuntaa ja perhekuntaa ja työpaikkaan ja kertokaa Jeesuksesta, Kristuksesta ja olkaa hänen todistajaa. Tämähän on se meidän yksi niistä leiviskoista, se tärkein leiviska olla se Kristuksen todistaja. Ja siihen me tarvitaan Jumalan pyhän hengen voimaa. Ja me tarvitaan sitä sen takia, että monet on niin kuin tosi niin kuin pelolla ahistettuja ja painettuja tänä päivänä ihmispelko sitoo, ettei tohi niin kuin todistaa. Se ei ole Jumalan mielen mukaista. Ja me tarvitaan siihen se Jumalan tuli ja me tarvitaan se voima, että me ollaan väkeviä Herran sotureita. Ei niin kuin eräs julistaja sanoi, että me ei olla mitään potilaita, vaan me ollaan sotilaita. Ja eräs julistaja sanoi mun mielestä hyvin näin, kun se sanoi, että ei susta välttämättä kyllä halogeeni tuu, mutta olisit vaikka se pieni valo, kynttilä siellä suun keskellä, koska tämmöinen pieni kynttiläkin niin valaisee vaikka ihan pimeä huone, vaikka se on sysi pimeä, niin tämmöinen pieni onneton tuikku niin valaisee niin, että sä pääset eteenpäin ja näet liikkua. Mutta itse asiaa. Eli täältä 7 hengeltä, jotka ovat hänen valtaistuimensa edessä. Mitä nämä oikein on, tämä 7 henkeä? Eli tämähän on niin kuin Jesajan kirja 11 luku, jakeet 1 ja 2 puhuu tästä asiasta. Nyt, korva tarkkana. Nyt mä lähden menemään eteenpäin. Miksi mulla oli nämä lasit tässä? Miksi näissä on nämä kynttilät? Koska nämä on niin kuin pyhän hengen ominaisuuksia. Nämä kaikki 7 ominaisuutta kuuluvat siihen pyhän Jumalan henkeen, no Jumalan ominaisuuksia. Ja tässä olisi nyt tämä ensimmäinen. Tässä on Herran henki. Eli Herran henki on se, että kun ihminen sinä päivänä, kun Jumala kutsuu häntä armossaan, pitkämielisyydessä, eli se tunnetaan tämmöisenä etsikkoaikana, niin ihminen kun tulee uskoon ja saa synnit anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, niin tämä on se Herran henki. Ihminen saa sen lapseuden hengen sydämeensä, joka todistaa hänen kanssaan, että minä olen Jumalan lapsi. Tämä on se, mikä niin kuin vaikuttaa sitten nämä kaikki muut ominaisuudet itse ihmisessä, että lähtee niin kuin kasvamaan uskossaan ja saa niitä armolahjoja, mistä esimerkiksi 1. ja 2. korinttolaiskirja vahvasti puhuu. Herra henki 1. No niin, mä otan näitä lasia täällä, mulla on syytä mitä näin. Tässä ne nyt on. Sitten täällä tulee viisauden henki, on toinen. Ja tämä viisauden henki näkyy Raamatussa monta kohtaa. Esimerkiksi kuningas Salomonilla oli viisaus selittää ihmisille, kun ne tuli kysymään häneltä vaikeita asioita, niin jumalallinen viisaus hänelle johtaa sitä omaa kansansa. Ja esimerkiksi armolahjoissa, mikä luetellaan siellä korinttolaiskirjeessä, sanotaan näin, että on viisauden sanat. Ja tähän vaikuttaa pyhä henki. Jumala jakaa, eli henki jakaa jokaiselle niin kuin tahtoo näitä armolahjoja. Okei? Okay? Sitten täällä on sitten tämä ymmärryksen henki. Ja
Tämä esimerkiksi löytää niin, että vanhassa testamentissa profeetta, niin kuin täällä Danielilla oli tämmöinen, hän ei ollut profeetta, mutta no voi olla, että oli joo, en tiedä, että hänellä oli annettu tämä ymmärryksen henki selittää kaikki unet ja näytti tämmöiset ilmestykset. Me tarvitaan myös tätä ymmärryksen henkeä tänä päivänä ja tätä viisautta me tarvitaan, kun me kuljetaan tämän ajan keskellä, niin Jumala antaa meille ymmärrystä ja viisautta. Okei, eli siinä oli sitten tämä kolmas. Sitten täältä tulee taidollisuuden henki. Amen. Taidollisuuden henkikin antaa ihmiselle taidollisuutta. Mulla on esimerkiksi yksi ystävä, joka ei ole ymmärtänyt ikinä koneesta mitään, ei kerta kaikkiaan yhtään mitään. Ja sitten hän jäi, niin puolisonsa kuoli ja hän jäi leskeksi. Niin se oli ihan uskomatonta seurata, että kun hänellä hajosi aina kaikkia koneita, esimerkiksi päätaettavia ruohonleikkureita, niin hän aina rukoili Jumalaa ja Jumala antoi hänelle taidollisuuden. Niin hän ihan oikeasti niin kuin korjasi niitä koneita, että ne tuli toimintaan ja ne alkoi toimimaan. Eli siinä oli sitten taidollisuuden henki. Me voidaan rukoilla Herralta taidollisuutta monissa asioissa meidän elämässä. Sitten täällä on voiman henki. Jeesus sanoi, että minä menen pois, niin teidän päälle ne puetaan voima korkeudesta. Tämä voimahenki on just sellainen, että tapahtuu vaikka tämä voimateko ja armolahja, sanotaan Raamatussa. Rammat lähtee kävelemään, kuolleitakin herää. Ja tapahtuu kaikkia ihmeellisiä asioita. Se on voimatekojen lahja. Vanhassa testamentissa, niin muuten piti tähän välihuomautuksena laittaa, että vanhassa testamentissa esimerkiksi pyhähenki on aina ollut olemassa maan päällä. Vanhassa testamentissa pyhähenki toimi niin kuin näissä kuninkaissa, profeetoissa, nasiireissa ja sitten niissä ylimmäisissä pappeissa oli myös, että pyhähenki toimi heidän kautta ja nämä tuomarit, jotka oli Israelissa tuomarina. Eli pyhähenki ei ole koskaan, niin kuin, että se olisi vasta helluntaina vuodatettu maan päälle, vaan Jumalan henki on aina toiminut maan päällä, mutta helluntaina tapahtui se ihme, että Jeesus Kristus, kun meni sinne kaikkein pyhimpään, vuodatti verensä, niin nyt se Jumalan pyhä henki annetaan kaikille, jotka uskoo Jeesukseen Kristukseen. Ja tämä on se, millä annetaan voima korkeudesta ja myös, että se antaa voiman todistaa Herrasta Jeesuksesta, Kristuksesta. Sitten tässä on tämmöinen tiedon henki. Raamattu puhuu myös armolahjasta, että tiedon sanat. Ja Raamattu puhuu, että Jeesuksessa, Kristuksessa on kaikki tiedon ja salaisuuden aarteet kätkettynä. Tieto voi paisuttaa ihmistä, semmoinen väärä tieto. Raamattuhan sanoo siellä, että paratiisissa oli se hyvän ja pahan tiedon puu. Et monet ihmiset viettää vähän liikaa tänä päivänä aikaa siellä tiedonpuun alla, kun pitäisi olla siellä elämänpuun alla. Eli tässä on tämä tiedon henki. Ja tosiaan, niin kuin mä taisin jo sanoa, että Raamatussa on myös armolahja, että on tiedon sanat. Ja esimerkiksi profeetaalisuudessa tämä toimii. No joo, nyt saritat lähettää sylmään. Ja sitten täällä tämä isoin. Wow, mahtava. Herran pelon henki. Eli on tervettä se, että ihmisillä on Jumalan pelko, mikä valitettavasti tänä päivänä on niin kuin katoamassa. Mutta oikeasti, että meillä pitäisi olla se Jumalan pelko. Mä otan nyt nämä lasit pois, kun nämä tärkeimmät on mennyt. Eli mä otan vielä tämän tähän, tämä viimeisen lasi. Eli Herran pelon henki. Raamattu sanoo näin, että kun Jumala ilmestyi siellä Siinailla, muistaakseni se oli Siinailla, Israelin kansalla siellä erämaavaelluksella, niin siellä sanotaan näin, että Herra on ilmestynyt teille tänä päivänä sen tähden, että Jumalan pelko olisi teidän silmänne edessä ja karttaisitte syntiä. Se on näin. Eli tässä olisi nyt nämä kaikki. Jumalan 7 henkeä, Jumalan pyhän hengen ihanat ominaisuudet. Ja nyt sä varmaan jollain tasolla ymmärrät, miksi Raamattu painottaa sitä, että meidän tulee täyttyä Jumalan hengellä joka päivä. Me tarvitsemme Jumalan henkeä joka päivä, että me oikeasti selvitään tämän ajan keskellä. Mutta se, mikä on kaikkein tärkeintä, mä haluan tuoda tähän tämän ihanan, minkä mun edesmennyt anoppi on joskus ostanut meidän joululahjaa ja nyt kun joulu lähesty. Kattokaa. Se on siinä. Siinä on se todellinen valo, siinä niin kuin näette, niin siinä on Joosef ja Maria ja Jeesus lapsien sylissä. Todellinen joulun sanoma, todellinen valkeus, joka tuli maailmaan ja valaisee jokaisen ihmisen sisimmän, joka ottaa tämän Jeesuksen Kristuksen vastaan. Hän on se joulun todellinen ihme, hän on se taivaasta alastullut Jumalan poika,
Jumala omassa pojassaan pieneksi vauvaksi, avuttomaksi tänne ihmisten keskelle. Ja niin valtava se rakkaus oli tätä maailmaa ja näitä ihmisiä kohtaa, että hän tuli tänne, että hän sovitti synnit oman itsensä kautta, että jokainen, joka uskoo häneen, niin saa sen syntiä anteeksiantamuksia, saa sen Herran hengen, sen lapseuden hengen sinne sydämme, joka todistaa sun kanssa, että sä oot Jumalan lapsi. Niin, tää on se, joka tuo sen todellisen joulun sanoman ja sen rauha ihmisen sydämme, ei mikään muu. On ihan mieletöntä olla Jeesuksen seuraaja. On ihan mieletöntä uppoutua. Näet mun Raamattu tuossa, luistilappuja. Tähän Jumalan sanan valtavaa aarreaittaa, ammentaa sieltä ja Pyhä Henki avaa ja antaa uutta ilmestystietoa Jumalan sanasta ja ruokkii sitä hengellistä ihmistä, joka jokaisessa meissä on. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että ihminen ei elää nostaa leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka tulee Jumalan suusta. Hänen sanansa on ihmeellinen ja ihana. Näillä sanoilla mä haluan siunata. Laitetaan sun tästä oikein tämmönen hieno kuvakollaasi. Näillä sanoilla mä haluan siunata sua, tuolla näkyy mun tyttäreni kuvakin, mutta näillä sanoilla mä haluan siunata Jeesuksen Kristuksen ihanassa nimessä sua tänä päivänä. Ja heippa oikein täältä Oravan keittiöstä. Hei hei.